Niin siinä on ikasukuiset mammusit siis. Rivis. Se puhuneen plausana kumminkin tyymen välillä. Se on tuttu katakkas. Sama kyrpän kuin jumala. Se on siis se rata, mitä myötä. Sen ikään natuke makkaraa muotiko nyt. Oot selle puu kohtamus kyllä niin myöhältä käpitä niinku tammeilla. Tiedä, kun sieltä tulee viima. Eikö tulee kyllä?